Tererkki. Ei ole nähty pitkään aikaa, niin mitä sulle kuuluu? Ei tässä mitään. Haluatko kahvia? No sinä ehkä voit ottaa kahvia, mutta minä en ota, koska minä haluan kofeiinin pois kehosta. Jos et tiennyt siis. Mulla on alkanut tämmönen juttu. Ja koska meikä kerran kuulin kaupan kassalla, ostin banaania, niin sitten joku nainen oli sanonut mulle, että hei, miksi sä nukut? Ja sit mä olin herännyt siihen ja kaikki, ja niin minä olin nukahtanut kaupan kassalle. Ei hemmetti, nyt maistuu kyllä kofeiini. Mut siis joo, tolle on tapahtunut. Sinullapa on ollut vilkasta. Minä sain muuten 20-vuotias syntymäpäivälahjaksi tämmösen kellon. Mun mielestä aika siisti. Maksoi ainakin joku 20. Ei hemmetti. Jostain Wishiltä ostettu. Et sä näe mitä tässä lukee. Tässä lukee Wish. Niinpä lukee. Ei kun siis ei luekaan. Ei siinä lue mitään. Sä oot kyllä niin kateellinen kuin minä kerron tämä. Minun kaapissa on 2 Rolexin kelloa. Maksoi ainakin molemmat jotain 680 000 €. Että siinä meni muutama palkka raha sitten siihen niihin kelloihin. No en oo kyllä kateellinen. Mitä sä teet 2 Rolexin kellolla? Et mitään. Ja miksi sä käytät noin paljon rahaa? Kun sä voisit hyödyntää sen rahaa johonkin muuhun. Esim. Sijoittamiseen. You know? Ja nää näitä miesten juttuja. No selvä. Tere. Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare.